te lähditte tähän kuntoremonttiin mukaan? No se kai näkee. Sen takia, että on mahdollisuus saada hyviä tuloksia aktiivitilanteita. Se helpottaa sitä ohjaamista ja tekniikan oppimista. Se, että yhdessä on paljon helpompi ja mukavampi tehdä. Ja lisäksi, että saa ne harjoitusohjelmat valmiiksi tehtynä, niin helpottaa myös paljon sitä. Green belts wrapped around our minds, an endless red tape to keep the truth confined. Minkälainen pohjakunto teillä oli, kun te läksitte tähän? Mikä se on? Kai hyvä joo. Me jotain osataan juosta. Ei osaa juosta. Mikä on ollut haastavinta tähän mennessä? Se oma laisuus. Ehkä se rytmittäminen, että on se aika sille tekee ainakin sovittaa. Joo. No miten siitä kyseisestä laiskuudesta on päässyt eroon? Rytmipaine on It's time a fat cat's had a heart attack. You know that their time's coming to an end. We have to unify and watch our flag ascend. Ja mikä se on ollut suurin muutos sitten aiempaan liikkumiseen? Valtavasti tuli vähän järkevämpää. Siitä on tullut suunnitelmallisempaa. Treeniä. Sillä on joku tavoite. Ja monipuolisempaa. Ja se, että sä meet sinne, vaikka oli se sää mikä tahansa. Joo, se on.